Pirkko Saastamoinen ja toimin LT Biovatissa metsäpalveluasiantuntijana. Toimialueenani on Keminmaa, Simo ja Kuivaniemi. Ostan puuta, lähinnä energiapuuta. Perinteinen ostotapahtuma lähtee niin, että maanomistaja yleensä ottaa meihin yhteyttä ja käyn joko yksin tai maanomistajan kanssa katsomassa leimikon ja teen hänelle tästä tarjouksen. Olen Matti Pesiö LT Biovatti Oy:stä, vastaan puunkorjuusta ja kuljetuksesta Lapin läänin alueella. Puunkorjuukohteella korjaamme sekä energiapuuta että ainespuuta. Energiapuu menee lähialueen lämpölaitoksille, kaukolämmön tuotantoon. Puun korjaavat ja kuljettavat pääasiassa paikalliset yrittäjät. Joo, eli minä olen Kälkäjän Keijo, yrittäjänä Metsäkepe toiminimiyrityksessä ja tällä hetkellä urakoin 2 koneella LT Biovatille. Joo, eli taustalla olevassa ajokoneessa on kuormassa tällä hetkellä koko puuta kautta metsätähdettä ja siitä myöhemmin sitten valmistetaan haketta, joka menee Kemin Energialle ja sitä kautta kaukolämpöön ja lämmitellään taloja.